Oikein mukavaa tiistai-iltaa ja lämpimästi tervetuloa suoraan lähetykseen Kaanista luoteessa Ranskasta, jossa Tournoi de Francein viimeinen ottelu Suomen ja Brasilian välillä aivan tuota pikaa alkamassa. Suomi tässä on toistaiseksi ollut pelin päällä ensimmäiset 5 minuuttia. Brasilia ei vielä ole oikeastaan tuonne hyökkäys kolmannekselle päässyt liikkumaan. Nyt ensimmäinen kunnollinen hyökkäys sitten myös keltapaidoilta, mutta se katkeaa nopeasti. Summanen avaa pitkällä, Selström pääsee tästä nyt juoksuun. Ei saa palloa ensimmäisellä yrityksellään kunnolla itselle eteen, mutta edelleen Linda Selström tulee lauko oikeallaan. Ja Loreena nappaa tämän kiinni. Suomi ottaa tällä hetkellä varsin kovaa ja ylhäältä kiinni ja siinä loistavasti tulee nyt tilanteeseen Emma Koivisto. Sitä ei kuitenkaan pallonriistoksi Suomi pysty realisoimaan tuota hyvää Koiviston prässäämistä. Näin tulee Brasilia, tulee oikea laitaa pitkin. Täältä tulee Ari Borges, todella vaarallinen vikkelä laituri. Keskustaan syöttö ja Korpela torjuu loistavasti. Martta Laukaltsen uusi paikka ja Martta lataa yli maalista. Siinä nyt tuon Korpelan hyvän torjunnan jälkeen ei ole puolustus ihan hereillä maalin edustassa. Siinä on useampikin sinipaita kyllä paikalla, mutta se purkupallo ei lähde tämän torjunnan jälkeen. Tavallaan syy tai aihe, joka on huomioitava, kun tätä turnausta tarkastellaan jälkeenpäin ja arvioidaan, mutta sen taakse ei missään tapauksessa saa mennä. Ja se ei tavallaan muuta niitä pelillisiä valintoja, mitä Suomen pelissä on nähtävissä. Pikku Jämsä pelaa loistavan pallon linjan taakse. Selström jatkaa laidalle Franssille. Franssi. Ja sitten seinäpeli Koiviston kanssa. Franssi nousee boksiin. Sani Franssi, mutta siihen vielä pystyy keltapaitojen puolustus liukumaan pallon tielle. Asemansa laidalla. Seuraava käännös onnistuu ja saa vielä syötönkin pelattu omille. Pikkujämsältä vahva alku. Koivisto laitaa pitkin ja näin tulee Linda Selström vasemmalta laidalta. Selström haastaa Tainaaraa, pääseekö ohi? Kyllä pääsee, Selström keskustaan ja pikkaisen se jää taakse tuo syöttö. Se oli todella pienestä kiinni, ettei siitä olisi Ria Oelinge päässyt huippupaikalle. Linda Selström todella vahvaa pelaamista. Mut varkin mitä Pia Sundhagen, niin tuon puolustamisen organisointi, niin siitä on viritetty varmasti ja se on hänelle tärkeää. Näin tulee Santos oikealta. Santos on ollut aktiivinen. Toistaiseksi tämän ottelun alussa sitten Korpelalta vaarallinen pelaaminen, mutta loistava puolustus maaliviivalta. Anna Westerlund, jossa avausottelussa Ranskaa vastaan yksi pallo päästä meni omaan maaliin, niin nyt tulee kyllä aivan jäätävä pelastus siitä maalin edustalta. Ihan tyhjään maaliin pääsee siitä. Luottaa sitten tiettyihin pelaajiin aika, että he saavat yhdessä isoja minuutteja ja sen kautta rakentaa varmasti tavoitetta tähän turnaukseen, tai ovat rakentaneet. Mukavasti kuuluu myös Helmarien kannatus Kaanissa, kun Sanni Franssi laukoo oikeallaan. Hyvä laukkaus ja taisi vielä ottaa Loreenan käsi, joten tästä Suomelle ensimmäinen kulmapotku on tiedossa. Franssilta hyvä yritys metsästää maajoukkueen maalia numero 3. Ja hyvä eteneminen nyt ylipäätään, eli vaikka tuli vähän pidempään se syöttö. Ei ole hetkeen Suomi päässyt ihan hirveästi tuolla hyökkäys kolmanneksella paikkoja luomaan. Salussa varsinkin ensimmäiset parikymmentä minuuttia aika paljonkin Suomi pääsi myös paikoille, niin nyt sitten Brasilia vasta hyökkäyksestä mahdollisuus. Martta kääntää vasurille, laukaus on terävä, mutta suuntautuu kuitenkin sen verran keskelle Korpela vartioimaan maalia, että Tinerika Korpela poimii siitä vanhan seurakaverinsa laukauksen. Tuossa voisi olla pelaajat 4-3-3 pelaamiseen, mutta Brasilia on tuota 4-4-2 käyttänyt. Hän sitä näyttää kyllä alun perusteella myös käyttävän ottelussa jatkossakin. Näin tulee Jace. Pallo eteenpäin. Suomi joutuu puolustuskannalle, ottelu toisen jakson alkajaisiksi. Keskitys tulee rangaistusalueelle. Tässä on vaarallinen tilanne. Korpela seuraa katsellaan, kun pallo menee hiuksen hienosti Suomen maalin ohi. Leticia oli myös tauolla lämpöä ottamassa. Kumpikin tässä turnauksessa on maalisulla nähty. Nyt nähdään sitten, kun Jace Ferreira tulee oikealta. Tulee vauhdilla loistava syöttö Depinian. Viimeistelyyritys on kuitenkin tällä kertaa heikko. Summanen. Selström ahtaassa välissä. Lopulta sitten syöttö tulee kuitenkin Marttalle. Martta lähtee tekemään omaa nousuaan. Ja sitten palloboksi Vitoria Nurin. Ei tule rangaistuspotkua tästä Brasilialle. Ranskalaistuomarillakin siellä melkoinen virne on päällä.
Brasilialaisilta huutua tulee, mutta... Oli lähellä. Se oli todella lähellä. Todennäköisesti oli sitten, että nyt ei enää sitten jaksa sitä työtä tehdä, mitä tarvitsee joukkueen eteen tehdä tässä. Suomi menettää yhden pelaajan vastaiskusta, mutta edelleen kahden voimin sieltä tullaan. Danielson nopeasti vaihto sen jälkeen boksiin. Sanni Franssi uudestaan. Danielson pienestä on kiinni, todella pienestä on kiinni, että siitä jompikumpi olisi päässyt laukomaan Danielsonille. Se viimeinen pallo tulee, mutta ei se kaukana ollut, että siitä Franssikin on summanen purkaa, mutta purkaa kuitenkin keltapaidoille. Santos Öylingiä vastaan lähtee haastamaan, saa sieltä keskityksen tulemaan boksiin. Ja tässä on paikka. Pallo pomppii, se pomppii Korpelalle. Korpela sen vangitsee. Sitä laukaisukulmaa Brasilian pelaajat pienemmäksi koko ajan. Suomen puolustamisen kannalta nyt toistaiseksi hyvä se, että Brasilian keskitys tulee koko aika kaukaa. Sitten toki valmius niiden puolustamiseen pitää olla korkeampi. Pikku jämsää ja nyt sitten Aatisen kanssa oikein yhteispeli ja kommunikaatio pelannut. Se avaa Brasilialla paikan hyökätä. Näin tulee Brasilian Ludmila. Kääntö keskustaa kohti. Ja viime hetkellä vielä Suomen puolustus selvittää vaihtopelaaja Ludmila. Aivan tovi sitten kentälle tuli. Osaa aina ajoissa luovuttaa sitä palloa eteenpäin. Mutta todellinen supervaihtopelaaja kyllä. Näille vaiheille peliä. Marta, todella hyvä nosto Tamiresille vasemmalle. Tamires laukoo. Uusi paikka Tamiresilla edelleen. Pallo on boksissa pelattavissa. Suomi nyt aika passiivisesti tuossa puolustaa, kun Tamires on siinä 8 metrissä ja saa paljon käyttää aikaa. Pallo peliin luona. Nyt haistaa hyvin summanen Riiston paikan. Rantala pääsee vasemmalta tulemaan. Laukaus. Lorena joutuu torjumaan pitkästä aikaa. Martta valmiina lähettämään ottelu viimeisen kulmapotkun ilmojen teille. Sieltä se kiertää maalin eteen. Westerlund selvittää. Kakkospallo tulee vielä siihen brassipelureille maalin eteen. Paikkaaukaus tulee. Ja Suomi pääsee purkamaan. Ja niin päättyy tämä ottelu. Vielä aika kuumottava tilanne tuohon ihan loppuun. Mutta todella kova tasapeli Brasiliaa vastaan. Kyllä. Hieno esitys Suomen joukkueelta. Nolla pysyy omissa. Maalia ei Suomi tänään pysty tekemään, mutta erittäin kova tulos Brasilian kaltaista joukkuetta vastaan pystyä tasapeli ottamaan. Todella kova, ja jos vähän niitä pointteja palataan niihin, mitä ennen peliä mietittiin, tässä turnauksessa on ollut hankalaa, Suomi on ollut aika huono edellisessä ottelussa Ranska-Hollanti, nyt selvä tasonnosto niissä asioissa, joissa on ollut aikaisemmin hyvä oman boksin puolustaminen, syvällä puolustaminen toimi paremmin. Ja sitten toisaalta sen puolustamisen myös sen korkean pressiin saatiin jo vähän parannusta. Hyökkäämisessä samoja haasteita edelleen, mutta lupaava.